No niin, katsotaanpa. Täällä on jo vähän availtu näitä paketteja. Täällä on jotain pelilaitteita tietysti. Katsotaanpa, mitä täältä löytyy. Täällä on tällainen. Nintendo. Nintendo Mini. Nintendo Classics Mini. 30 peliä. Joo, tähän voi sitä asentaa enemmän kiikupelejä kuin nämä 30 siis. Sitten täällä on toinenkin paketti, mikä kannattaa hankkia, jos hommaa tämän Nintendon. Tällainen virtalähde. Nintendo virallinen virtajuttu. Katsotaan tää ekana. Ekana tämä tarkemmin. Mikä mokkula täällä sitten on. Tällainen. Aika tavallisen näköinen, mutta tää on Nintendon alkuperäinen Nintendon kapula. Se on Nintendon logokin tuossa. Mielenkiintoista. Saisikohan tämä vielä tästä auki, niin voitaisiin katsoa tarkemmin tätä. Vähän käytetään raakaa voimaa. Siellä on joku manuaali. Sitä en usko, sitä me käytä, sitä me tarvi. Täällä on jokin luota. Tollanen pikkune. Oho, hassu homma. Se on ihan Nintendon näköne. Mitäs muuta täällä on? Tietenkin täällä pitäisi olla ohjain. Tässähän se onkin. Tollanen ohjain. Ihan normikokoiselta vaikuttaa. Mitäs tiuha puoli sitten on? UPS-johto. Sillä saadaan tuo virta sinne ja HDMI-johto. Sekin on ihan tuollainen pätkä vaan melkein, voisi sanoa. Siellä muuta olekaan sitten. Tällainen paketin avausvideo tällä kertaa. Ei muuta kuin morjes.